Atlas-Vantaan pääyhteistyökumppanit ovat Aktia, ID-Control, Macron, Turvakolmio, Vantaan kaupunki, Vantaan Energia, Energia-Areena, The Lane, Mirasy, Vantaan Sanomat, Mektrans, Folksam ja helposti vesille.fi. Atlas-Vantaa selvitti tiensä suht helposti suoraan voiton 3-0 välieriin. Martti Nuotla voi todellakin puhua, että kaksi viimeistä ottelua oli helppoja, ehkä vähän turhankin helppoja. No se just oli, että tavallaan kun ekalla puolella asiat onnistui suht hyvin. Ja no, nyt oli onneksi hyvä semmoinen taistelu, mutta kuitenkin me oltiin selvästi parempia. Ja sitten se toinen puoliaika meni vähän siihen, että jouduttiin vähän kokeilemaan erilaisia kokoonpanoja ja säilyttää tiettyjä pelaajia tulevaisuutta varten. Että niin kuin kausi ei ole lähelläkään loppunut, tästä lähdetään eteenpäin. Ja tämä ei varmaan toinen puoliaika esimerkiksi, no eihän se tietysti kauniilta näyttänyt, mutta meidän niin kuin omat tavoitteet tuli hoidettua, että annetaan sen nyt olla. No nyt on niin sanotusti minimitavoite saavutettu, eli vähintään pelataan jostain mitalleista. Miten summaat nämä kolme puolivälierää Åbo IFK:ta vastaan? Missä Atlas oli ennen kaikkea selkeästi edellä? No itse asiassa mä jopa heittäisin, että meidän fysiikka oli itse asiassa näyttää ainakin paremmalta. Ja niin kuin ollaan taas puhuttu aika monta kertaa, että meillä on leveämpi materiaali ja sillä lailla, jos me saadaan fiksusti käytetty sitä, ja jätkät on löytänyt sen aika hyvin sen roolit, että tätä joukkuetta vastaan se sopii hyvin. Että katsotaan sitten, miten seuraavat asiat kulkevat. Niin, seuraava vastustaja ei tiedetä vielä. Siellä on välieräsarjat, puolivälieräsarjat vielä kesken. Muutama viikko aikaa valmistautuu kuitenkin välieriin. Mitä tässä tehdään nyt, kun ei tiedä vielä vastustajasta mitään? No tietysti vähän haetaan sitä fysiikka-hommaa myöskin lisäksi, että se kausi jatkuu vielä ainakin kuukauden, että ei tässä vielä missään vaiheessa lähdetä ihan viimeistellä asioita. Mutta lähinnä pitäisi saada se ajatustapa siinä vaiheessa koosin, että kun meillä on tässä kauden aikana noit ekoja joukkoja vastaan vaan yksi piste ylipäätään runkosarjassa, että siinä vaiheessa kaikki lähtee tästä yläkopista. Et pitää uskoa siihen. Meillä on hyvä materiaali, meillä on kaikki olemassa ja kyllä me ne voitetaankin. Just näin, ja palataan sitten lähemmin asiaa, kun tiedetään tuleva vastustaja ja välieräpäivä. Tehdään näin. Toto 3-0 voitto Åbo IFK:sta tässä puolivälierä-sarjassa ja itseltäsi puolitoista erää aika huikeeta peliä. Tänään semmoinen pieni tilastokummajainen maalivahdille eli 2 minuutin ulossa jo. Mitä siinä tapahtui? En tiedä. Tuli vähän ylipelattu siinä ja menin yrittää ripari ja tuli yli 6 metrin alueella. Miltä muuten nämä ottelut itsestäsi tuntui? Olitte selkeästi vastustajia parempia. No toka erät, mitä mä itse olin kentällä, niin yllättävän hyvin pysyi kasassa puolustus ja hyökkäyspäät tuli vähän häslinkiin, mutta ne hyvin hoidettiin se. Kerro esimerkki, miten sä valmistaudut tämän päivän peliin. Tiedettiin, että voitolla homma katkee siihen ja välierän paikkaan saavutettu. Miten maalivahtina valmistaudut ottelun? Ihan sama tavalla kaikki muu. Video ja hyvä safkat ja lepo ja venyttely. Tämmöset perusjuttuja. Okei, onnittelut hyvästä pelistä ja välieräpaikasta ja tsemppiä jatkoon. Kiitos. Sebastian Säkkinen, sen lisäksi tuli 3-0 voitto puolivälierä-sarjasta Åbo IFK:ta vastaan, niin itsellesi tänään 3 tähteä ja 14 maalia. Miltä pelaaminen tuntui tänään? Helpolta, eka pojalla, kun onnistui ne ekat maalit ja sit vielä kun vaikka meni nyt tolppaan, niin sellainen hieno yritys flippinä maaliin, niin siinä itseluottamus kasvaa aika paljon. Että sit uskaltaa vähän ottaa pienempi kuumia, ja sit kun onnistuu, niin miksei vaan antaa mennä. Martin Nuotla, valmentaja, sanoi pelin jälkeen, että minimitavoite on saavutettu. Mikä itselläsi pelaajana on vielä tästä eteenpäin kaudella tavoitteena? Kyllä se on yksi voitto ainakin koksista. Sit seuraavaa perää vaan, että ei me anneta periksi, ei voi nyt kun yksi tavoite, ainahan tavoitteet menee niinku rappuset, että otetaan yksi rappu kerrallaan. Nyt on puolivälierät hoidettu, nyt hoidetaan semifinaalit. Et ei me mennä mitään sinne
antamaan respektit Koksille, vaikka ne on nyt pelannut kovin matse. Hyvä joukkuehan se on, ei voi muuta sanoa, että hyvin pelaa joka paikkaan, mutta eihän me sinne periksi mennä antamaan. Taistele, mennään tekemään kyllä. Juuri näin, ja katseet kohti välieräpeliä ja palataan niihin sitten tarkemmin lähemmin, kun ottelut alkavat. Atlas Vantaan pääyhteistyökumppanit ovat Aktia, ID-Control, Macron, Turvakolmio, Vantaan kaupunki, Vantaan Energia, Energia-Areena, The Lane, Mirasys, Vantaan Sanomat, Mektrans, Folksam ja helpostivesille.fi.